Täällä puhutaan yksilöstä, joten kaikki, jotka haluavat kääntää katseen itseensä ja minuuteen, niin jääkää kuuntelemaan. Ja luvassa on mielenkiintoinen keskustelu. Ja esittelemme tässä meidän panelistit saman tien. Meillä on tässä ensinnäkin erikoispsykologi ja psykoterapeutti Satu Pihlaja, joka tekee tällä hetkellä väitöskirjaa nettiterapioista tänne Helsingin yliopistoon. Sitten meillä on toisena panelistina tässä filosofian tohtori, ohjelmapäällikkö Jukka Reivinen Suomen Akatemiasta. Hän on koulutukseltaan biokemian tohtori, mutta on työskennellyt muun muassa tieteen rahoituksen ja viime vuosina esimerkiksi lasten ja nuorten hyvinvoinnin tutkimuksen parissa. Ja sitten meillä on toinen psykologi, Anne-Mari, opettaja. No niin. Kaikki eivät ole sittenkään psykologia tässä, pahoittelen virhettäni. Opettaja Anne-Mari Kuusimäki, ja hän on erikoistunut muun muassa positiiviseen psykologiaan. Kuullaan siitä kohta vähän lisää. Mutta tervetuloa teille kaikille. Kiitos. Aloitetaan Satu sinusta. Olet työskennellyt HYKSissä psykoterapeuttina. Olet siis tavannut paljon ihmisiä, potilaita ihan siellä akuuttivaiheessakin. Mutta tällä hetkellä teet väitöskirjaa nettiterapioista, ja niistä sinulla on kokemusta myöskin tekijänä. No nythän on olemassa semmoinen trendi, että hyvinvointiin liittyviä asioita, niin niitä löytyy myös netistä entistä enemmän. Kerro vähän oman kokemuksen kautta, mitä havaintoja sieltä on noussut, millä tavalla näinkin herkkää asiaa kuin mielenterveyttä voi hoitaa netin välityksellä? No mun mielestä ylipäätään on tärkeää, että kaikessa myös terveydenhuollossa seurataan sitä kulttuurin muutosta, joka meillä tässä on vahvasti meneillään. Eli tosiaan on ollut tekemässä HUSissa nettiterapiaohjelmia ja kouluttamassa nettiterapeutteja siihen. Ja se, mitä niin kuin näissä nettiterapioissa on hyvää, on se, että niiden avulla pystytään tavoittamaan paljon suurempi joukko ihmisiä hoidon piiriin kuin miten me näillä perinteisillä menetelmillä voidaan tavoittaa. Et tosi monissa mielenterveyden ongelmissa se suuri ongelma on se, että aika iso osa ihmisistä ei saa siihen ongelmaan hoitoa. On ongelmia hakeutumisessa ja on varmaan palveluissakin. Mutta nettiterapiat madaltaa sitä hoitoon hakeutumisen kynnystä. Ja toki sitten tiedetään, että tuolla virtuaalisessa maailmassa on myös semmoisia meidän vuorovaikutukseen vaikuttavia asioita, kuten vaikka se, että tämmöisistä hankalista asioista voi olla helpompi puhua silloin, kun ei olla kasvokkain. Hyviä havaintoja. Sitten varmaan ei tarvitse Suomessa asuville selittää, että täällä on semmoisia alueita, missä on aika pitkät välimatkat sinne lähimpään hoitopaikkaan. Että se on myös yksi tekijä. Kyllä. Eli digitaalisuus voi tässä mielessä olla vastaus myöskin moniin tämmöisiin alueellisiin ongelmiin. No, Anne-Mari Kuusimäki, olet tosiaan opettaja. Olet ollut toiminut siellä koulumaailmassa, mutta myöskin olet vähän mennyt tähän tutkimuksen puolelle enemmän viime vuosina. Ja olet erikoistunut positiiviseen psykologiaan. Avaa vähän tätä käsitettä. Joo, positiivinen psykologia tutkii sitä, miksi ihminen voi hyvin. Eli jos ajatellaan noin niin kuin perinteisesti, niin mielenkiinto on ollut psykiatriankin puolella hyvin paljon siinä, että miksi ihminen masentuu tai miksi on ahdistusta tai muuta, mutta nyt positiivinen psykologia ottaakin ihmisen hyvinvoinnin keskiöön. Miksi jotkut ihmiset vaikka kohtaavat isoja haasteita ja vaikeuksia elämässään, niin selviävät niistä paremmin tai ehkä nopeammin, pääsevät tavallaan jaloilleen ja kaikkea sitä, niitä tekijöitä, mitä voisi lisätä ihan jokaisen meidän arkipäivässä, jotta me kaikki voitaisiin paremmin. Eli niin kuin positiivista psykologiaa voisi kiteyttää silleen, että aika usein moni menee psykologin vastaanotolle vasta siinä vaiheessa, kun asiat on jo aika huonosti, niin ehkä voisi tehdä jotain jo ennen kuin ne alkaa menemään siihen huonoon suuntaan. Joo, tämmöinen niin kuin ennaltaehkäisevä ajattelutapa siinä on. Ja tämä positiivinen psykologia niin linkittyy Suomessa jo pitemmät perinteet omaavaan tähän ratkaisukeskeisyyteen, eli ratkaisukeskeiseen ajatteluun, että siellä on hyvin paljon niin kuin samoja elementtejä, että se on ollut jo Suomessa pidempään. Kyllä. Nämä on siis hyviä esimerkkejä siitä, miten
tiede pystyy jo ennalta auttamaan ihmisiä hyvinvoinnin parantamisessa. Jukka Reivinen, olet työskennellyt tässä viimeiset vuodet Suomen Akatemiassa, mutta myös lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvissä hankkeissa. Tuosta omasta positiosta katsoen, niin kuinka hyvin tieteen resurssit on saatu suomalaisten hyvinvoinnin parantamiseen tutkimuksen muodossa? Mä luulen, että tämä on vaikea kysymys. Ja tässä voisi olla tosi pitkä vastaus. Mä luulen, että aika monella foorumilla tällä hetkellä Suomessa pohditaan samaa asiaa, ei pelkästään niin kuin hyvinvointitutkimuksen kannalta, vaan aika monen muunkin tutkimuksen kannalta, että miten se näkyy meidän niin kuin arjessa ja arjen hyvinvointiin liittyvässä kehittämistyössä ja tämmöisessä. Mä luulen, että se on ihan kohtalaisen hyvällä mallilla, koska tavallaan tämän tyyppinen tutkimus on hyvin lähellä käytäntöä. Se on ymmärrettävää, mutta mä luulen, että siihen liittyy myös semmoisia kysymyksiä sitten, että tavallaan tämän tutkimuksen tarjonnan ja kysynnän puolella, että tutkijoilla varmasti on paljon sanottavaa ja se voi olla ihan hyvin paketoitu ja ymmärrettävään muotoonkin, mutta sitten siellä tavallaan niin kuin päättäjän ja kehittäjän puolella niin saattaa olla asioita, jotka estää sen tutkimustiedon päätymisen käytäntöön. Kyllä. Tai valikoidusti ainakin. Tällähän hetkellä on pikkusen semmoinen asetelma, että meidän julkinen valta ei ehkä niin kuin monien mielestä kunnioita tieteilijöiden panosta tähän yhteiskuntaan yhtä paljon kuin aikaisemmin. Onko teille tullut tämmöinen olo oman uran varrella kellään? Tai viime vuosina? No, mä oon tutkijana vähän alkupoluilla vielä. Mä teen tutkimusta Wilma-viestinnästä ja miten se toimii, mitä mieltä vanhemmat on ja mitä mieltä opettajat on, että onko se nyt niin negatiivisella tolalla ja jos on tietyt osa-alueet, niin miten sitä voisi parantaa. Että, no en osaa sanoa, mä teen paljon koulutuksia opettajille ja mulle on erittäin tärkeää, että mä pääsen viemään sitä tietoa, mitä saan niin kuin yliopistomaailmasta, niin suoraan sinne opettajien arkeen ja käytäntöön, että oikeastaan itse en tuohon varsinaisesti osaa sanoa. Minkälainen kokemus, Anne-Mari Kuusimäki, sinulla sitten on, että siellä opetusmaailmassa, niin kuinka innokkaita siellä ollaan ottamaan käyttöön uusia metodeja tämmöisissä asioissa, mitä itse tutkit? No, tähän positiiviseen pedagogiikkaan, mikä sitten on yksi positiivisen psykologian yksi osa-alue, niin sisältyy paljon tunnetaitojen, vahvuustaitojen ja sosiaalisten taitojen opettamista. Eli kyllä kaikki opettajat tietää, että ne on siellä kaiken oppimisen pohjalla. Ja kyllä on saanut ihan hyvää palautetta ja moni opettaja on saanut ihan uutta virtaa sitten, kun on käynyt näitä koulutuksia. Mutta toki koulut on todella monien haasteiden ja paineiden edessä ja paljon on odotuksia ja kaikkea, että vähän semmoista ähkyäkin on kyllä tuolla koulumaailmassa nyt tällä hetkellä, että mihin kaikkeen opettajien pitäisi riittää. Kyllä. Satu Pihlaja, sä oot tehnyt hirveän montaa eri asiaa. Oot tällä hetkellä virkavapaa sieltä Helsingin yliopistollisesta keskussairaalasta ja teet tutkimusta tänne Helsingin yliopistoon. Ja oot kirjoittanut kirjan tässä ihan hiljattain itsensä johtamisesta. Tuli jotenkin mieleen tämä uutinen, joka oli vähän aikaa sitten, että YK:n alaisuuteen kuuluva World Happiness Report sanoi, että suomalaiset on maailman onnellisin kansa. No, se oli ehkä pikkusen väärin uutisoitu. Totuus oli siis se, että suomalaiset on maailman vähiten epätyytyväinen kansa. Mutta siis puhuin tämän tutkimuksen yhden päätekijöistä kanssa ja hän sanoi, että no, tämä on ihan totta, mutta että niin kuin happiness, siis onnellisuus on sellainen termi, joka globaalisti on helpointa ymmärtää ja sitten totta kai jokaiselle se onnellisuus merkkaa ihan eri asioita. Mutta että kun olet kirjoittanut itsensä johtamisesta, niin mikä tässä meidän ajassa on sellaista, että jopa niin kuin akateemisesti koulutut ihmiset, joilla pitäisi periaatteessa olla kaikki eväät pärjätä elämässä. Mitä sieltä puuttuu? Miksi itsensä johtamista tarvitaan?
No kyllä mä ajattelen, että tässä on kyllä kuitenkin semmoinen muutos käynnissä, että se itsensä johtaminen tulee joka paikkaan. Toki se on täällä akateemisessa maailmassa ehkä ollut jo aikaisemmin, mutta että yhä vähemmän on semmoisia yrityksiä, missä ihan suoraan voidaan kertoa, että mitkä on sun työtehtävät tai milloin pitäisi niin kuin levätä tai muita semmoisia asioita, mitä tässä viimeksi keskusteltiin, että kyllä se on niin kuin enemmän se vastuu nykyisin itsellä, ihmisellä itsellään. Mm. Te olette kaikki kolme Helsingin yliopiston alumneja. Voisin kuvitella, että ette ehkä ihan samaa vuosikurssia ole kaikki, mutta niin kuin kuitenkin teillä on kokemusta täältä, niin kuinka hyvät eväät teidän mielestä yliopistokoulutus antoi työelämässä pärjäämiseen? Aloitetaan Jukka Reivisestä. Nyt mun täytyy sanoa, että siitä on aika monta vuotta, kun mä oon ollut koulussa tässä talossa, että oikeastaan ei se ainakaan huonoja eväitä ole antanut. Et mä en ollut koskaan, muistan elämäni aikana, en ole koskaan ollut semmoisessa tilanteessa, että mun olisi pitänyt jotenkin kyseenalaistaa sitä. Tai siinä vaiheessa, kun mä olen tästä koulusta lähtenyt, niin ei myöskään keskusteltu samalla tavalla siitä, että minkälaisia työelämä niin kuin valmiuksia yliopisto antaa tai pitäisi antaa. Et tavallaan se vähän se niin kuin diskurssi on muuttunut siinä toisenlaiseksi tässä vuosien ja kymmenten aikana. Mistä arvelet, että se johtuu, että se diskurssi on muuttunut? Kyllä mä luulen, että se on joku tämmöinen yleinen isompi ajankuva, joka on muuttunut. Se ei ole pelkästään niin kuin liitty suomalaiseen keskustelukulttuuriin, vaan ihan tämmöisiin niin kuin globaaleihin muutoksiin. Kyllä. Pekka Sauri tätä hyvin omassa puheenvuorossaan jotenkin ruoti, että ainahan työelämä on muuttunut, siinä ei sinänsä ole mitään uutta, mutta että jostain syystä tämä nykyinen tietotyöläisyys tekee työelämään integroitumisesta vaikeampaa kuin aikaisemmin, ja se pätee myös esimerkiksi meihin tämän yliopiston alumneihin aikaisempaa enemmän. Satu Pihlaja, minkälaisia vastauksia voisit antaa, jos tässä nyt vaikka joku entinen opiskelija, nykyinen alumni kuuntelee ja on ehkä vielä siirtymässä sinne työelämään, niin minkälaisia keinoja osaisit antaa tai neuvoa tähän itsensä johtamiseen ja oman itsen niin kuin kehittämiseen? No varmaan tämmöisessä ajassa, missä elämme tosiaan työelämään isossa muutoksessa ja tämmöinen tieto- ja asiantuntijatyö on jo ihan tosi suuri prosentti siitä työstä, mitä Suomessa tehdään, ilmeisesti nyt jo yli 60%. Niin se on ehkä kaikista tärkeintä kuunnella itseään, että ehkä ennen vielä pystyttiin sillä tavalla ennustamaan, että mistä työstä on nyt paljon kysyntää, tai oli ehkä semmoisia valmiita polkuja niin kuin helpommin tavoitettavissa. Nyt se trendi on enemmänkin se, että itse voi valikoida sen oman polkunsa, eli se itsensä kuunteleminen on tosi tärkeää myös sen hyvinvoinnin kannalta, mistä tässä äsken puhuttiin, että valikoi sellaista työtä, mistä on itse kiinnostunut ja mistä on itse innostunut. Niin. Anne-Mari, minua kiinnosti, vai oliko Jukalla joku kommentti tähän? No itse asiassa tuli mieleen, että tämä on yksi kanssa lempiaiheita, että varmaan se sellainen justiin nämä niin kuin urapolut ja se liittyy niin kuin tähän maailman monimutkaistumiseen ja siihen semmoiseen niin kuin epävarmuuteen, että aikaisemmin oli aika selvää, että mistä valita, mutta nykyään se ei ole selvää, ja vaikka niitä valintoja niin kuin ihmiset tekee, niin niitä joudutaan tekemään sillain niin kuin vajain tiedoin. Kyllä, hyvä pointti tuokin. Anne-Mari, niin siis olet toiminut siellä koulussa pitkään ja niin kuin tunnet sitä koulumaailmaa, sitä miten, minkälainen se lasten ja nuorten hyvinvointi tänä päivänä on. Joskus kuulee tämmöisiä vähän dystooppisia kertomuksia, että niin kun jo 12-vuotiaat perustavat nykyään omia yrityksiä, niin sitten tulee toisia nuoria, jotka ajattelee, että voi ei, että pitääkö minunkin 12-vuotiaana olla jo joku startup-yrittäjä. Onko tämä millään tavalla totuudenmukainen kuva? No sanotaan näin, että ainakin erot on alueellistunut, että se tulee noissa
opettajan koulutuksessa, mitä nyt tekee ja keskustelee eri alueilla työskentelevien opettajien kanssa, niin on erilaisia alueita, missä on erilaisia haasteita, ja varmasti tämä tietyillä alueilla on sitten enemmän se peruselämänhallintataidot ynnä muut, se perushyvinvointi niin hyvällä mallilla, että voidaan jo sitten ajatella asioita lasten ja nuortenkin kannalta vähän jo eteenpäin. Mutta kyllä valitettavan paljon tulee esille sitä eriarvoisuutta. Ja sehän on ihan selvä, koska tämä hyvinvointi pohjaa ihan kaikille oppimiselle. Ja jos siellä on haasteita perheessä ja muussa perushyvinvoinnissa, niin ei silloin, silloin jää eväitä hirveästi siihen oppimiseenkaan. Kyllä. Se on tavallaan ihan selvä juttu, että niin kun perheissä on eroja, varallisuudessa on eroja ja siinä, miten lasta tuetaan koulumatkalla tai siinä tiellä kohti aikuisuutta. Mutta onko siellä koulussa semmoisia jotain keinoja, millä sitä lasten hyvinvointia voitaisiin lisätä? Kerro jotain esimerkkejä. No aivan ehdottomasti. Eli koulut on hieno yhteisöllinen mahdollisuus opettaa hyvinvointitaitoja, mitkä on semmoisia peruselämäntaitoja, kuten se, että sitä itsetuntemusta juuri opitaan tunnistamaan omia tunteita, nimeämään niitä, mitä mä teen tämän tunteen kanssa, mitä mä voin tehdä vaikka itsehillinnän, jos siinä on haastetta. Ja opetetaan ihan kerta kaikkiaan näitä taitoja, ja silloin päästään myöskin sitten pikkuhiljaa tähän itsensä johtamiseen ja toiminnan ohjauksen parantuneisiin taitoihin. Eli he saa niin kuin paljon näitä eväitä sitten omaa elämää varten, ja mikä onkaan parempi paikka, kun siellä on se yhteisö, missä harjoitella. Eli siellä voidaan niin kuin saada erittäin paljon hyvää aikaan ja tasoittaa myöskin sitten osaltaan niitä eroja. Kyllä. Tiedän näin olevan. Mä tiedän, että tämmöistä ei saisi kysyä, mutta niin kuin heitä joku ikä, missä iässä lapsen pitää osata jo johtaa itseään? Niin. Tai aikuisen. Mä aina vertaan, kun mä lapsille ja nuorille puhun näistä erilaisista vaikka itsehillinnän tai itsesäätelyn taidoista, että tunnetteko yhtään aikuista, jolla itsehillinnän taito on jo hallinnassa? Niin ei. Riippuu, ei voi sanoa. Lapset on niin eri kohtaa kehityksessään ja eri niin kuin oppimisen asteessa niissäkin taidoissa. Eli kaikki kunnia erilaisuudelle, ja meidän aikuisten tehtävä on tunnistaa se, että missä kohtaa tämä lapsi tai nuori on menossa, ja tukea just siinä hetkessä, oli se ikä mikä tahansa. Kyllä. No, jos katsotaan tätä samaa kysymystä pikkusen pidemmälle, täällä on paikalla voittopuolisesti Helsingin yliopiston alumneja. Nyt viime vuosina olen lukenut mielestäni tilastoja siitä, että muun muassa humanististen aineiden, mihin psykologiakin kuuluu, niin suosio on laskenut, tai periaatteessa kuuluu, onko se nyt sit käyttäytymistiedettä vai humanismia, mutta kuitenkin se ei ole niin kuin luonnontiedettä ainakaan. Niin, psykologian lääketieteellisessä tiedekunnassa täällä Helsingissä. Okei, no niin. Mutta että niin kuin siinä on semmoista tiettyä niin kuin humanististakin otetta, niin humanististen aineiden suosio on laskenut ja sitten samaan aikaan myös kaupallisten aineiden suosio on noussut. Miten näette tämän? Tarviiko lapsia ja nuoria jotenkin tökkiä sinne humanistiselle uralle, vai hyväksytäänkö vain, että tilanne on se, että jatkossa meillä on entistä enemmän esimerkiksi kaupallisen alan edustajia ja vähemmän vaikka kirjallisuustieteilijöitä? Mä voisin sanoa tähän ehkä sen verran, että mä en tiedä mikä on niin kuin oikea jako, kuinka paljon pitäisi olla humanisteja ja luonnontieteilijöitä ja muita, mutta et semmoinen trendi, jos niin kuin, sanotaan humanististen alojen suosio, yhteiskuntatieteiden alojen suosio rupeisi niin kuin vahvasti tippumaan ja olisi niin kuin ikään kuin uhattuna, niin mä luulen, että semmoinen yliopisto ei kasvata hyviä ihmisiä. Ja
tietysti voisi heittää tämmöisen halvan termin, kun kansainvälinen kilpailukyky, niin se on siinä vaiheessa uhattuna, jos nyt en arvota mitenkään, mutta jos maassa on pelkästään insinöörejä, niin se ei johda hyvään lopputulokseen. Että tämä trendihän on jossain Aasian maissa nähty, että siellä nimenomaan yhteiskuntatieteet on tippumassa ja se on ihan valtiollisen politiikan tulosta. Ja musta se on hieno homma, koska se sataa ihan puhtaasti meidän laariin. No nyt jos vähän suppeammin ajattelen tämän niin kuin kasvatus- ja opetusalan näkökulmasta tätä asiaa, niin kyllähän nämä otsikot, mitä nyt luetaan palkkauksesta ja työoloista, puhutaan paljon opettajan jaksamisesta tai päiväkodin puolella työskentelevien ihmisten jaksamisesta, niin varmaan tämä PISA-menestys on tuonut kyllä semmoista lisäpainetta niille aloille, mutta nyt mun mielestä pitäisi totisesti satsata niiden alojen hyvinvointiin niin, että ne ihmiset jaksaa tehdä sen arvokkaan ja tärkeän työn. Mä katson, että Suomessa kyllä esimerkiksi kasvatus- ja opetusalaa arvostetaan kovasti, mutta jotta se on niin kuin jatkossakin niin se ala pitää niin kuin houkuttelevana mahdollisuutena siinä, että se ei ole liian vaativa ja palkkausasiat on myös kohdallani. Mä oon tuosta ihan samaa mieltä ja yksilön näkökulmastahan se on siis harmillista siinä tapauksessa, että tavallaan omaksutaan niitä ulkoisia puitteita niin kuin säännöiksi itselle siitä, että minkälaisia valintoja pitää tehdä. Ja sitten mennään kyllä pahasti metsään, että kaikki me tiedetään, että jos täytyy tehdä jotain itselle kauhean vastenmielistä tai omien arvojen vastaista esimerkiksi työkseen, niin se on hirveän raskasta. Kyllä. Ei tule hyvää lopputulosta siitä. Eli jos tässä ottaa pienen tämmöisen koulutuspoliittisen twistin tähän keskusteluun, niin pitäisi yrittää tukea meidän nykynuoria, varmaan tämän yliopiston nykyopiskelijoita, että ne löytää semmoisen alan, mikä tuntuu niin kuin heille mielekkäältä. Mutta se on vaikea tehtävä. Minkälaisia vinkkejä te antaisitte siihen, että jos nyt selaat tuosta Helsingin yliopiston katalogia tai oot vaikka alumni, joka miettii jatkokoulutusta, niin minkälaisia semmoisia niin kuin viitteitä, ärsykkeitä kannattaisi seurata? Miten sen oman alan löytää? No, itse ajattelen sitä, että tämä itsetuntemus tulee jälleen tässä, että se, missä on ne omat vahvuudet ja omat taidot myöskin ja oma mielenkiinto jo alustavasti, niin sitä polkua kannattaa kyllä totisesti seurata, koska siellä on myös se hyvinvoinnin polku sitten jatkossa. Ja onneksi elämä on nykyään semmoista, että ensin voi opiskella jotain ja sitten näin melkein viisikymppisenäkin innostua sitten kehittämään vielä eteenpäin. Ja elämä on ikuista oppimista. Mutta kyllä ne omat arvot ja omat taidot on varmaan siellä pohjalla. Kyllä. Halusin kysyä muuten Jukalta, kun oot biokemisti, mutta sitten nyt oot tavallaan virkamies, niin mistä tämmöinen vaihdos ja mitä se on antanut? No, mä mietin tuossa, kun kuuntelin sinua, että tosiaankin, jos joku sanoisi, että jos nyt rupeisi opiskelemaan jotain, niin mitä rupeaisi? Mä en tiedä, varmaan ihan hirveän kaikkea. Mä luulen, että näinhän se varmaan tällä hetkellä on ja tulevaisuudessa yhä enemmän, että opiskelu ja niin kuin työelämässä meneminen, se ei ole niin kuin semmoista disipliiniperusteista, että se on niin kuin, se on erilaisia taitoja, niitä kerätään sieltä ja täältä, ja se ehkä pitäisi, mä tiedän, kun mä oon tämmöinen vanha kääpä, niin mulle se aiheuttaisi varmaan hirveä tuskaa, niin kuin mutta varmaan se nuori polvi, jotka nyt aloittaa opiskelun, niin ne on niin kuin sisäistänyt, koska heillä ei ole ollut mitään muuta. Mä oon käynyt sen vanhan helpon tien ja sitten niin kuin liukunut hyvin, hyvin kauas siitä, mitä mä oon niin kuin aikanaan opiskelessa aloittanut. Oliko Sadulla vielä jotain lisättävää tähän? Niin, lähinnä mietin samaa kuin säkin, että tosiaan niitä omia kiinnostuksia seuraamalla varmaan pääsee lähimmäksi. Että tosiaan niin kuin nuorella varmaan voi olla vähän semmoinen tilanne, että kun ei ole vielä kokemusta oikein työelämästä tai näin, mutta varmaan niin kuin kiinnostuksen kohteet kuitenkin on selvillä, että
että mikä siellä maailmassa niin kuin tuntuu kiinnostavalta. Ja sitten vähän miettii, että minkälaiset organisaatiot ehkä tai minkälaisessa työssä pääsisi edistämään niitä itselle tärkeitä asioita. Kyllä. Niin sanoisin just, että kuuntele niin kuin sydämesi ääntä tässä, että mikä kiinnostaa. Älä katso palkkataulukoita ja etenemismahdollisuuksia ja muita. Kyllä. Vielä tähän lopuksi pieni kysymyskierros siitä, että te olette kaikki tehneet tutkimusta, myös ollut käytännön töissä virkamiehen tai esimerkiksi terapeuttina. Mikä on se asia, joka saa teidät niin kuin tekemään yhä uudelleen käytännön työn jälkeen tai sen vastapainoksi tutkimusta? Miksi tutkimus on teille tärkeää? Ihan ensiksi haluan aloittaa, että kaikki kunnia Helsingin yliopistolle. Mä oon Joensuun yliopistosta ja Savonlinnan opettajan koulutuslaitoksesta valmistunut. Mä haluan sen takia nyt vaan sanoa, koska Savonlinna OKL on lopettamassa ihan pienenä detaljina. Mutta mulla ei oikeastaan ollut koskaan semmoista ajatusta hirveän pitkään, että nyt mä haluan niinku tutkijaksi, vaan oikeastaan tämä aihe vei mut mennessään, että mä seurasin mun sydämen ääntä ja mulla tuli niinku vahva tunne siitä, että tekemällä sitten tutkimusta saa myöskin tiettyjä ovia auki ja saa tätä asiaa niinku levitettyä, niin ihan tämmöinen, että saa kuuluvuutta asialle ja myöskin sitten sitä käytännön elämään vietyä niitä asioita sitten täältä yliopistomaailmasta, mikä on mun mielestä hirveän tärkeää, että ne kaksi asiaa kohtaa. Satu, sä siirryit käytännön työstä, jos tapaat ihmisiä, niin tänne niin kuin tutkijan kammion puolelle, niin eikö sulla koskaan ala seinät kaatua päälle ja kaivata sinne? No onneksi näin sulje toisiaan pois millään tavalla, että teen kyllä pienimuotoisesti psykoterapiaa edelleenkin. Mutta ehkä mullakin se lähti aika käytännönläheisesti liikkeelle, että kun olin itse 7 vuotta kehittämässä niitä nettiterapiaohjelmia, niin jotenkin siinä sitten tuli semmoinen kutsu siinä itselle alkaa myös tutkia tätä ja vähän niin kuin Suomessa vielä uutta hoitomuotoa. Ja jotenkin itsekin olen halunnut niin kuin tavallaan ehkä kaataa niitä ennakkoluuloja ja semmoisia niin kuin ristiriitaisia asenteita tai fiiliksiä, mitä ihmisillä tulee tällaisia uusia asioita kohtaan ja jotenkin tuoda myös esille niitä hyviä puolia, mitä niissä on. Onko Jukalta tulossa vielä joku veret seisauttava väitöskirja tässä niin kuin uran kypsässä vaiheessa vai jatkatko virkamies tiellä? Mä luulen, että se olisi Helsingin yliopiston resurssien hukkaamista, jos rupesin tekemään vielä väitöskirjaa, mutta mähän toimin siinä niin kuin tutkimuksen ja jos sanot, no ehkä jonkun tutkimuksen ulkopuolisen maailman välimaastossa ja tutkimuksen seuraaminen on ihan sikamielenkiintoista. Ja mä todennäköisesti en tee elämässäni ehkä tutkimusta, mutta selvityksiä ja katsauksia ja meta-analyysejä ja tämän tyyppisiä asioita. Kyllä. Koska ei kannata lopettaa tutkimista ja ihmettelyä. Joku hyvin sanokin hiljattain, että niin kuin tutkimissa on parasta loputon asioiden ihmettely. Kertokaa vielä yksi asia, mitä te ihmettelette tässä arkielämässä tai omassa työssänne, mikä aiheuttaa iloa ja ihmetystä. Kun mä ajoin tänne päin, niin mä olin todella onnellinen siitä, että mä saan vielä tehdä osin tätä opettajan työtä. Mulla oli 7- ja 8-luokkalaisten kuvisryhmät tänään ja eilen, ja he saivat keksiä, me tutkittiin valeuutisia, ja he saivat keksiä semmoisen aiheen, että mistä he menisivät barrikaadeille, mitä he haluaisivat elämässä tai täällä maailmassa muuttaa. Ja sieltä tuli niin huikeita aiheita, ja niin hyviä valeuutisia, että piti olla oikeasti tarkkana itsekin, että mikähän tuossa on nyt vähän liioteltua, mutta nyt me vähän liioteltiin hyvien asioiden vuoksi. Eli mut tekee iloiseksi se, että meillä on kasvamassa hieno tiedostava sukupolvi täältä, ja mulla on hyvin toiveikas olo sen suhteen, että Suomi menee koko ajan parempaan suuntaan vaan. Positiivista ajattelua, se on oikein. Joo, mä oon miettinyt tänään just laitoin blogin nettisivuille, että tämmöistä niin kuin vapauden ja vastuun
välistä suhdetta ja sitä, miten tämä itsensä johtaminen on semmoinen prosessi, missä nämä vapaus ja vastuu koko ajan niin kuin tasapainottelevat, seuraavat toisiaan. Mutta jotenkin iloa ehkä tuottaa just se, että tosiaan nämä meidän rakenteet koko ajan muuttuu siihen suuntaan, että meillä on enemmän vapautta just valita niitä itsemme näköisiä ratkaisuja, ja se on niin kuin musta hieno asia. Lisää varmasti hyvinvointia, jos vaan osataan ottaa se vastuu. Joo, kyllä mäkin, se ei nyt ihan tuohon omaan työhön liity, mutta sitä sivua vasten, niin katselin sitä kasvavaa nuorisoa niin kuin osittain oman järkikasvun kautta, jotka on siinä iässä, että ne haparoi ja etsii nyt sitä suuntaa ja näitä isoja valintoja elämässä. Ja tietysti koko siihen niin kuin kaksikymppiseen nuorisoon. Musta tuntuu jotenkin, että vaikka mun katsantokannasta, niin mun näkemyksen mukaan, niin niiden elämä on vaikeampaa kuin se oli silloin, kun mä olin 20-vuotias. Mutta mä luulen silti, että niillä on vähän paremmat eväät tähän elämään kuin meillä silloin. Ja se tuottaa mulle niin kuin iloa ja riemua. Mukava kuulla. Ja ihan hyväthän eväät meilläkin on. Helsingin yliopiston alumneilla. Kiitos Jukka Reivinen, Satu Pihla ja Anne-Mari Kuusimäki tästä keskustelusta.